Moro. Tervetuloa takas kanavalle. Tänään mennään Easy Golfin hallille Messukylään käymään läpi erilaisia treenivälineitä. Nyt ollaan perillä. Mennään sisään. Yksi parhaista treeniapuvälineistä on erilaisten golf-DVD:iden, VHS- ja golf-lehtien opetusvinkit. Mulla on täällä mukana ihan tuore golf-lehti, niin täällä Sepon vinkit-osiolla oli erinomaiset ohjeet avauslyöntiin. Niin pistetäänpä ne testiin. Täällä se oli sivulla 20. Ei, kun tää olikin nyt ihan väärä. Hyi! Seppo kirjoittaa tässä, että kaikkein vaikeinta on se ristiaskeleen ajoittaminen ja saada se pönkkä pitämään. Nämä on toimivia ohjeita. Ihan 6/5. Pipo on loistava treeniapuväline. Lämmittää korvi. Tätä voi kyllä käyttää muuhunkin. Kyllä kun laittaa pipon silmille, niin tuntuma paranee huomattavasti. Kaikista vaikeinta on löytää toi pallo tuolta reiästä. Mut kaiken kaikkiaan niin pipo, hyi pipo tai mikä tahansa muu pipo, niin äärimmäisen hyvä harjoitusapuväline. 6/5. Kiitämme tuntumaa, moitimme ajankäyttöä. Äärimmäisen vaikea oli löytää toi pallo tuolta. Se on kyllä todellinen haaste. Pitää kehittää jotain. Ehkä tämän pitäisi laittaa, että sellaiset pienet silmänreijät tai jotkut, niin sit voisi pikkusen kurkistella. Golfarille on tärkeää harrastaa monipuolista urheilua. Ja sen takia mä oon talvikaudella treenannut aika kovaa tuota frisbee-golfia. Ja siihen parhaat apuvälineet on tietenkin nämä kiekot. Tässä on mun putteri. Tässä on mun vakaa midari. Tää on mun ylivakaa midari. Sitten tää on mun väylädriveri pehmeisiin olosuhteisiin. Sitten tää on mun pituuslyöntidriveri. Tää on tosi hyvä. Tästä näkee peliajan, että jos ei oo kierrosajat ihan jiirissä. Sitten tässä on tää näppärä kantokahva kanssa. Mä oon hakenut tähän mun frisbeegolf-heittoon vaikutteita tuolta moukariheittopuolelta. Tää on laiton kiekko. Tässä ei moi arvot eikä hei arvot oo liitostandardien mukasi. Frisbeegolf-apuvälineenä 4/5. Kiitämme ekologisuutta, moitimme, emme mitään. Toinen laji, mitä mä oon tässä talvikaudella treenannut, niin on tää futisgolf. Tätä mä käytän lähinnä tähän lähipelin treenaamiseen. Futisgolf-apuvälineenä 3/5. Kiitämme innovatiivisuutta,
Moitimme Reijän kokoa. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Mahtavaa, että katsoit videon loppuun asti. Ottakaa mun Instagram-seurantaa, sinne mä päivitän mun treenimatskuja. Liittykää Hygolf-ryhmään. Jos tykkäätte, mitä mä teen, niin te tiedätte, miten tää homma menee. Laittakaa kanava tilaukseen. Ensi kertaa. Moikka! Moro. Ihan sellaisella mukavalla asialla tässä vielä, että mä julkaisen tästä videosta Behind the Scenes Random Clips Katso jos uskallat videon Hygolf-ryhmässä. Tässä vähän esimakua siitä. Vaimo! No? Miksi sä oot laittanut mun driverin seinälle? Mä tein tällaisen samanlaisen videon jo siitä Hyman vastaan Trackman-videosta, eikä tässä vielä kaikki. Kun ryhmässä on 500 jäsentä, niin mä arvon kaikkien ryhmäläisten kesken Hyi-lippalaki. Tällaisen, tai sitten vaikka tällaisen. Yhelle onnelliselle lähtee yksi lakki. Ei muuta. Kivaa, mukavaa päivää jatkoa. Morjesta, morjesta. Niin tää ensimmäinen lippalakki ei ihan kunnolla näkynyt, niin tässä se on.